Täällä on Suomen kovakätisin Kristian Kuoksa heittämässä nyt kaksi kovakätistä, isokätistä, melkein 50 tumppuja, yli 200 metrinen heitto. Miten? Sulla on vaan kolme kiekkoa mulle. Joo, mä kattelin muuta putterin kiesi. Antaa vähän tasotusta siinä heti. No niin, antaa tasotusta, ei hyvä. Ei mullekaan antaa tasotusta yhtään, niin mä lainaan sun driverin tuossa. Ei vaiska, meillä on lyhyt väli, me ollaan Puolarissa. Todella hirveä keli. Kamera takaa Robini, kiitos kun tulit. Spottaa meille pikkasen, että mihin kiekot menee. Katsotaan muuta hukataan. Jos hukataan, no ei. Sulla on varaa hukata. Ei, no ei oikeastaan. Yksi kiekko. Niin on sitten, me joudutaan lähteä helvettiin tätä, mutta... Harmi. Ootsä pelannut tätä ennen? En ikinä edes käynyt. Se oli vähän vaikeaksi sen löytää. 18 väylää, onko se 20? Mitä tässä oli? 20 väylää. Joo. Niin tota, mettäreittiä ja pari avointa, mitkä on paha nyt, kun on lunta tuossa pirusti. Niin tuossa on parikymmentä senttiä, niin koetaan nyt löytää kiekot. Ja mä koitan sinnitellä mukana ainakin paarille. Mut sä nyt Väinö on vetänyt miinus 15. No joo, joo, selkeä. No tähdätään siihen vaikka. Okei, miinus 15. Tässäkin se on tosi hyvä. Ja sit jalkarinen tulee myöhemmin. Katsotaan miten siitä selvitää, koska tää mies meinas tehdä sen oikeesti melkein samalla painolla kuin minä 5x15. En vitu ikinä usko, että pystyy, mutta jos tekee, niin on semmonen taistelu, että oksa pois. Saa koittaa, niin mäkin koitan heittää nyt. Joo, joo. Lähetään tekee. Meidän spotteri menee tonne ja tota, kamera on ihan märkä. Täällä on tästä räntäsadetta. Mutta kanoni pitäisi kestää. Ja mä en tiedä takaa, että näkyykö tässä yhtään mitään näistä kiekoista. Mut tota... Siis mä otin tämmösen, että mä voin heittää sen jonnekin tonne ja sit mä kävelen korin viereen. Tota ei nää. Meidän pitää heittää korin. Ilman. Ja takas tulee... Yeah. Oho, tuulee vähän. Se on aika paljon suorempi kuin mä ajattelin. No. Oh. Ei mulla riuteta, kun sulla ei kiekko. Täällä on niin paljon lunta, että... Ja ohi niin... Jees, on hyvä. Kyllä tästä varmaan selvitään. Päivä kaputti. Pitää antaa anteeksi itselle. Mä olin eilen uittaalla viikkokisoissa, niin siellä oli tämmönen samanlainen keli. Joo. Päästiin metsäväylälle. Muutama 10 metriä tää. Täällä on vähän noita puita tolleen. No siitä tossa välistä pääsee, kun Antsola. Hyysellä heittää. Mä jotenkin nautin, kun nää hyvät heittää puihin. Mä en tiedä, mulla on sellainen perversio sit nauttaessa. On hyvä. Jees. Kyllä sitä nyt mun löytää. Meikä viippaa vielä. Kuvaajakin pääsee heittämään. Viikkokisoissa miinus 10 eilen oittaa. Se oli paras. Se on, oi. Se on sisäs. Yh. Hieno. Nyt ei apua pitkästä heitosta. Meillä on 40 metrinen väylä. Tonne mäen alle. Tuonne se menee. 50 metriä. Semmonen lirvautus sinne. Älä sipala suoraan siihen ainoaseen puuhun. Se on... Se voi kilahtaa. Ei. Se oli vähän pitkä. Tasotusta lisää. Mees mennä läpi. Jes, hyvä. Se ei tykänny. Lähes. Näyttää tosi hyvältä. On se hyvä heittää. Ei voi mitään.
Kyllä se on niin, niin pirullinen kiekko toi kyllä. Se tulee takaisin. Se tulee takaisin. Ei tuu. Mut se ei oo OP:ssa. Sehän on tuossa. Niin tässä on se OP. Niin se OP menee tuossa oikein. Joo, mut se menee tosi. Mun jälkeen okay. Menee tonne oikealle. Joo. Sikä. Joo, no se sitten vielä. Lip. Ei, se lähtee niin aikaisen perin. Outoa, että se niinku jaksaa liukua tuolla. Niin, et se saman tien. Vitsi, kun etäs jää. No kyllä siitä saa. Hyvä haku oli. Ei riitä. Onko se näyttää, mitä heitä aviarilla? Mun koira tykkäs, mä annan aviarin, se söis. Niin. Kuulemma hyvä makusta. Se kertoi sun? Joo joo. No en oo kyllä ite maista, mutta voihan se olla. Joo, ennen oli huono makusta kuulemma. Aha. Se on... Se oli hyvä. Kiitos. En naissannu sulle sitä, mä hiljaa. Mä ajattelin, että se on sun puuveitis, että se oli hyvä. Kaikki pääs mandosta. Ui saatana. Siis tää on oikeesti niinku kun sotataan niin. Tää on viimeinen väylä minkä mä kuvaan, niin sit loput tulee salilta. Se on itseasiassa tos, se vähän vaja. Joo. Linja oli hyvä. Mä voin tekniikkaa kattoo sulle. Joo vähän. Joo. Sulla oli vähän tosta toi takajalan käyttö äsken vähän heikko. Että jos on sitä vähän korjaa. Vähän ponnistaa aina. Joo pikkas. Okei. Tehin normisti varmaan tätä, mutta... Otitko sä tussin mukaan? Oti. Totta kai. Annat nimmarikalle kiekko. Kai se on pakko. Mä otin yhden Innovan kiekon mukaan. Mäkin haluan, mulle ei Innovaa. Ei siis aina Innovaa. Se oli hyvä. Tämähän nyt, tää on nyt ihan mahdoton kirjoittaa vielä. No mä en osaa toisin, minkä sä haluat? Tää on niin märkä tää. No minkä se, onks se mitään hyvää kiekkoa? Jos se saa aapas. No toi on kuiva. Okay, A3. Nyt mä saan. Se leviää sille makeesta. Mulla on Tuomaksen ja Even ja nyt mä saan. Meidän kanssa. Siihen 200 plus ja sitten kato. Niinkö? Niin joo, kato. Sitten se on hienoa, että mä voin sanoa, että mä heitin täällä 200. Mihin on joku rahaa? Aivan loistavaa. There you go. Joo, no, ja sit tota... Saat 30% kun mä myyn tän. Oh, kolmas. Ui jumma, ei vitsi tätä. Tää tulee niin paljon tätä. Ja tuli pommi. Joo. Oi. Tota mä tarkoitan. Se niinku keskeytyi tuossa kastu. No nyt se on melkein kokonaan. Nyt se on hyvä. Loistavaa. En oo ikinä kirjoittanut tommoista puolikasta. Me nähdään salilta kohta. Tää on harvinainen. No niin, Kristian. Me käytiin heittämässä aivan hirveässä kelissä. Se ei ollut kivaa. Se oli semmonen perinteinen oululainen keli. Joo, perinteinen oululainen keli. Vähän Oulussa oli armeijassa, mä tiedän, että siellä on aina tuommoista. Joo, paska ei hauska kuulemma. Semmoinen oli semmoinen Oulu. Oulun perinteinen. Oulun perinteinen paska. Tokkilan tehas. Joo. Ja tota, se meni vähän sinne tänne, mutta frisbeet sen verran, että paljon sä oot heittänyt pisimmilläs. Legitisti, ei mihinkään tuuleen, vaan kentällä tai ulkona. Ihan niinku tota, ilman tuuleen. Vai tuuleen? Ihan sillä, no semmoinen järkevä tuuli, ettei mikään älytö myötä tuuli. 221. 221? Joo. Mitä se vaatii 221? Se. Tekniikkaa vai voimaa? Molempia. Molempia? Mä tykkään sen yhdistää silleen, niin se okay. Pitäisi toimia. Ainakin meikällä toimii. En tiedä sitä. Koska susta tulee pro? No mä periaatteessa eilen kirjoitin sopimuksen, niin nyt mä niinku... Aha! Oon ammattilainen. Sä oot pro disc golfer? Joo. Pikkuhiljaa rupeaa tulee julkaisuja, että mihin mennään. Alright, no niin. Sitten tota... Meillähän on Suomessa muutamat progista. Joo. Nokialla ja... Joo.
Ei tarvi lähteä merta enemmäksi kalaa. Ei tarvi, ei tarvi. Jenkit tulee tänne. Niin joo, se pääsee mahdollisesti heittämään Paul McBettyä kumppanit kanssa. Joo, joo. Mut tossa näitte meidän heittelyä, tulla aivan tolkuton huono idea lähteä tonne polviasti lunta ylitteen ja hirveä räntäsarja. Mut nyt tultiin salille ja kukaan ei niin rohkea, että lähtis tekemään frisbeegolfista suoraan kyykkyreeniin mun kanssa, koska tää nyt te ette ole tunnetusti mitään podaajia. Frisbeegolfaa, näin yleisesti voidaan sanoa, että aika hintelää porukkaa. Joo, niin se voi sanoa. Verrattuna podareihin, niin semmoista ehkä pullamössöä voisi sanoa. Niin. Niin tota, kuitenkin niin 5x15 kyykky, mitä mä oon tässä tehnyt, niin se on aika hevi vetää. Ja sä tuut tekemään sen mun kanssa, uhkasit teidän 105 kiloa, mä teen 110. Jos sä sen teet, sä saat niin paljon faneja täältä podauksen puolta sun prouraa seuraamaan. Toivottavasti. Aiotko yrittää 105 vai 100? Saat tiputtaa kyllä sit, jos se tuntuu. Joo, kai me lähdetään 105. Niin. Joo. Ei se ole. Ja sehän on 5x15 räkittää ja saa ja saa tietenkin ottaa happea ylhää niinku, mut se on aina vähän kom saa, että paljonko siellä epää, niin se... Saako tehdä nopeasti? Saa tehdä nopeasti, okay. Joo. Ja mieluusti pohjasta ja ylös asti. Joo. Että tota... Nopeita se on paras tehdä, mutta se hapottaa myös nopeasti. Se on vähän semmoista taktikointia, että miten sen pystyy tekemään järkevästi, joo. Että se joo. Ei mene ihan tukkoa se lihas. En, mä lähden kokeilemaan ensimmäistä kertaa, miten toimii 15 sarjat. No niin, tää on mielenkiintoista, mutta... Sikäli, että jos Suomen... Pisimmällä heittävä kaveri myös kyykkää eniten ja penkkaa eniten. Penkki sulla oli paljon? 130. Joo. Niin voidaanko me vetää tästä johtopäätöksiä, että voimalajeilla on jotakin tekemistä heittämisen kanssa? Hyvin mahdollista. Niin. Hyvin mahdollista. Että jos sä nyt suoriudut tästä todella loistuvasti, niin se tarkoittaa, että nyt kaikki muutkin alkaa kyykkää. Joo, toivottavasti. Kyllä mä suosittelen. Homma korreloi. Niin, katsotaan kohta, että siellä sohvalla istuu Tuomas Hyytiäistä ja Väinö Mäkelää ja kaikki on kyykkäämässä. Mikä ette? 115 sarjoja. Joo. Niin sä heität sen referenssin nyt, mitä tää tehtiin. Joo, kyllä kyllä. Ja sit voidaan haastaa nyt sieltä joku Kristianin seuraaja. Mm. Lähtee sun kanssa sit tekemään sen Oulussa. Paska hajun kesken. Käy. Lähetään kyykkään. Kyllä kyllä. No niin, nyt me ollaan täällä ja 110 mä aloitan. Aloitan siitä ja tekniikka oli sulla tosi hyvä. Kiitos. Ei tarvinnut hirveästi tuossa niinku puljaa sitä. Mutta se hajoaa sitten, kun se hajoaa tässä kovissa sarjoissa. Mutta joo. 110 mulle, 5x15. Lähdetään katsomaan. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Viimeinen sarja. Voin sanoa, että 5 päivän syömättömyys nyt tuntuu ikävältä tehdä, mutta kyllä mä tämän jaksan tehdä. Koitin tankkaa viikonloppuna, mutta ei se kuittaa 5 päivän juomattomuutta syömättömyyttä, mutta 5. sarja loppuun asti. Se menee. We'll be right back.
Audi home me tehtiin ja herran jästäs, että mä yllätyin tästä sun suorituksesta. Mun täytyy sanoa, että suoritit paljon paremmin kuin minä. Ja tota, mä oon hyvin hyvin paljon kokenut kyykkää ja tota, moni sanoo, että voin sanoa, että voit antaa itsellesi 10 papukajan merkkiä tästä suorituksesta. Siis viimeksi saanut eskarissa jotain papukajan merkkiä. Nyt saat kuule, 10. Okei. Ja tota, se tekniikka. Pysyy erittäin hyvän. Loppuun asti sulla ei pettänyt selkä siellä. Se pikkasen ehkä vähän ylös jäi aina enemmän, mutta ei mitenkään merkittävästi. Joo. Joten voit olla erittäin ylpeä. Mä oon erittäin ylpeä, että frisbee-golfaaja. Heittää, mutta siis kyykkää näin hienosti ja heittää samaan aikaan, aivan vitun pitkä. Mehän nyt kyllä voi jo sopia, että kaikki frisbeegolfaajat niin on fyysisiä niin kuin, silleen, että se on, niin on urheilulaji. Että niin kuin tässä nyt nähty. Mutta tota, mä nyt treenaan tässä talven. Ja tota... Me saadaan sitten keväällä, kun tulee paremmat kelit, niin tehdään jonkunnäköistä video uudesta. Joo, tistan se kisa voisi olla. Mitä? Nyt tistan se kisa voisi olla. Mikä kisa? Heittää pidemmälle. No mä en ikävä heittää sua pidemmälle. Eikö? En varmasti. Okei. Okay. Tai no jos sä heitet vasurilla. Ei sekään onnistu. Sä oot heittänyt 120 silläkin. Toi voisi olla. Se on, joo. Se kyllä voisi olla itse asiassa. Kyllä mä uskon sen. Mun mielestä se on säälittävää, että sä annat niin paljon tasoitusta. Et toinen käsi. Joo. Ei, mutta mulla on aika reenoilla. Joo, mutta tota... Me tehdään keväällä uusi video paremmissa heittokeleissä ja joo, katsotaan sitten joku hyvä rata jostakin muualta. Joo. Ja menkää siihen alas katsomaan tosiaankin linkit Kristianin Instagrami, sinne tarvitaan seuraajia lisää ja sitten YouTube ja sitten katsotaan mitä kaikkea kivaa sulla tulee sitten tässä joo. Tulevaisuudessa. Ja... Jotain on luvattu. Joo, ja tota... Mä pahoittelen, että mä en voinut suorittaa kyykyssä nyt hirveän hyvin, missä valot on. Että mulla on tosiaankin tässä ollut ikävä viikko alla kaikin puolin, mutta mä oon sikäli tyytyväinen, että mä pystyn tekemään ton läpitten vielä toistaiseksi. Nyt alkaa podaukset sitten ensi viikolla, niin tota, alkaa äijä palautua. Mä oon 95 kiloinen kuukauden päästä ja kireä taas. Eli siitä lähdetään, että reenaan taas kunnolla, kun frisbeegolfit loppuu nyt ulkona. Tää oli viimeinen kerta. Tänä talvena ja sitten mennään heittämään kerahalle tällä viikolla. Tuskin teen videota sieltä, mutta käy kuitenkin harjoittelemassa frisbeegolfia aktiivisesti, että voin antaa tälle vastuksen keväällä sitten. Vasta. Niin, kiitos kaikille ja nähdään taas myöhemmin.